saliin odottelutalolle keskustelemaan ja käymään keskustelua vastaanottokeskusasiassa. Hyvä yleisö. Onko meiltä kysytty perkele, haluamme kaikki varmakorvat tänne? Elämme muuttuvassa maailmassa, jossa muutokset tapahtuu aika nopeasti tänä päivänä ja osa näistä muutoksista voimme vaikuttaa ja osa voi tulla joskus hyvinkin yllättäen. Se, että olemme nyt täällä tänään Alastelon-salissa Rivikahalla keskustelemassa turvapaikan hakijoiden vastaanottokeskuksesta kertoo oikeastaan siitä, että elämme myös Suomessa ja täällä Loimaalla ja Alastelon tällaisessa kansainvälisessä globaalissa maailmassa. Se, mitä tapahtuu Euroopassa, Afrikassa tai Lähi-idässä, lyö tänä päivänä lainensa ja vaikuttaa myös meidän omaan arkeen. Osaan voimme vaikuttaa, mitä tapahtuu, osaan tai välillisesti, ja on myös asioita, joihin ei ihan välittömästi pysty itse aina vaikuttamaan. Olemme Suomessa tässä pari viime vuosikymmenen aikana tottuneet siihen, että maahan on tullut ihmisiä eri puolilta maailmaa. Osa tulijoista on työperäisesti täällä, osa opiskelemassa, osa turvapaikanhakijoita. Ja oikeastaan se, että olemme täällä Alastarolla tänään, sen taustalla on se, että erityisesti tämän vuoden aikana turvapaikanhakijoita on, ei pelkästään Euroopassa, vaan myös Suomessa ja täällä Varsinais-Suomessa poikkeuksellisen paljon. Noista eri viime vuosien konflikteista eri puolilla maailmaa johtuen tämän vuoden aikana, nyt kun elämme joulukuun alkupuolta, niin 31 000 turvapaikanhakijaa on saapunut Suomeen. Tähän ei varmasti Suomessa eikä Euroopassa, niin kuin olemme kaikki tässä oikeastaan syksyn aikana saaneet havaita, niin osattu ennakoida eikä välttämättä kaikilta osin varautua. Olemme uudessa tilanteessa ja tässä tänä iltana hakemassa omalta osaltamme ratkaisuja tähän käytännössä eteemme tulleeseen tilanteeseen ja ongelmaan. Hyvä yleisö, tämän tilaisuuden tarkoituksena on kertoa tästä Loimaalle perustettavasta vastaanottokeskuksesta, sen toiminnasta ja sinne sijoitettavista turvapaikanhakijoista. Asia on meille kaikille hyvin uusi ja siihen liittyy varmasti monia kysymyksiä, mielipiteitä ja varmasti näkemyksiä, erilaisia näkemyksiä, sekä hyvässä että pahassa. Ja täytyy heti todeta, että ongelmitta emme varmaan voi tässä tilanteessa välttyä. Eri kulttuurit kohtaavat erilaiset tavat ja toimintatavat kohtaavat toisensa. Toisaalta se, että olemme yhdessä tässä tänään, voimme todeta, että tiedolla voimme aina kuitenkin välttää turhia ennakkoluuloja, estää ongelmien syntymistä ja löytää myös toimivia ratkaisuja. On tärkeää, että yhdessä yritämme hakea näitä ratkaisuja ja ennen kaikkea myös nähdä tähän tilanteeseen liittyvät mahdollisuudet, myönteiset asiat. Hyvät kuulijat, hyvä yleisö, tämän tilaisuuden järjestäjänä on Loimaan kaupunki yhdessä Varsinais-Suomen Varsinais-Suomen SPR, Punaisen Ristin osaston kanssa ja Lounais-Suomen poliisin kanssa. Ja tärkeänä kumppanina tässä on myös eri paikalliset yhdistykset ja järjestöt. Toivotan tosiaan teidät lämpimästi tervetulleeksi. Olen kaupunginjohtaja Jari Rantala ja esittelen tässä hetken kuluttua täällä edessäni olevan muun väen. Toivon, että tässä muutamasta sivukommentista huolimatta, niin tämä keskustelu pysyy asiallisena. Kritiikkiä saa esittää ja se on suotavaakin. Totesin, asia ei ole ongelmaton eikä tässä ole yhtä totuutta. Mutta toivon tosiaan, että kun haluatte sitten tulee kysymysvuoro, asiallisesti pyydätte puheenvuoroa ja sitten sen jälkeen kysytte tarvittaessa, jos haluaa tulla tänne eteenkin esittämään tämän mikrofonin kautta se onnistuu. Tässä ohjelmassa on se, että tämän lyhyen tervehdyksen jälkeen kerron vähän tuosta taustaa, missä olemme Loimaan Alastelon vastaanottokeskuksen osalta. Ja sen jälkeen sitten SPR:n toiminnanjohtaja Pauli Heikkinen kertoo meille SPR:n roolista tässä
tilanteessa. Ja poliisin näkökulmasta varmaan turvallisuus tulee tässä vahvasti esille. Komissaari Stefan Sundqvist on täällä paikalla. Ja sitten on tarkoitus näiden muutaman lyhyen alustuksen jälkeen tosiaan antaa teille yleisenä mahdollisuus kysymyksiin ja kommentteihin. Ja aikataulu on sellainen, että noin kello 19.30 olemme suunnitelleet, että olisimme saaneet tilaisuuden vietyä läpi. Tällä paikalla on kaupungin edustajina itseni lisäksi kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Tarja Mäkikunto-Ristanen ja kaupunginhallituksen toinen varapuheenjohtaja Esko Lundgren, koulutusjohtaja Manne Särkö ja sosiaali- ja terveysjohtajan tulossa hänellä on toinen tilaisuus kello 18 alkaen, mutta hän kerkii olemaan puolen tunnin sisällä paikalla kanssa. Eli on kaupungin ja sitten kaupunkikonsernin kuuluvan edustajan, tässä on isännössä Anne Vainio, joka on Unvoista ja on vuokratalousasiayhtiötä. Ja sitten vielä tässä SPR:n edustajana niin Miska Keskinen, hän on lähinnä näiden vapaaehtoistoiminnan koordinaattorin roolissa ja kävi täällä Lassalolla toisessa päivänä. Ja sitten on myös seurakunnan edustuksessa paikalla Riku Valkoinen kirkkoherra. Ja tosiaan mainitsin tuossa jo poliisin edustaja Suomen poliisin ulkomaalaisyksiköstä on Stefan Sundqvist. Eli tällä päivällä olemme vastaamassa sitten näihin kysymyksiin. Niitä kysymyksiä, mitä itse ennakoin, että teiltä tämän illan aikana varmasti tulee, ja mitä itsekin olemme tätä asiaa valmistelleet, niin nämä kysymykset on ollut osittain esillä. Miksi vastaanottokeskus on nyt, miksi täällä on perustamassa yhtäinen Voima Alastarolle? Se nousee varmaan kysymys, minkälaisia palveluita on tarjottavana etäisyys poliisiasemasta, julkisen liikenteeseen mahdollisia kysymyksiä ja muita. Perustamisen aikataulu ja perustamiseen liittyvät toimet on varmaan sellainen kysymyspatteri, joka kiinnostaa teitä kaikkia. Se, että kuka valitsee, millä tavalla ohjaa sen, keitä tänne Alastarolle turvapaikkayksikköön ollaan sijoittamassa. Voimaan kaupunginhallitus on omassa säädöksessä edellyttänyt, että turvapaikanhakijat ovat perheitä. Kysymyksiä, joita nousee esille, on varmaan myös vastuusuhteet, mahdolliset kustannukset, minkälaisia kustannuksia tästä toiminnasta aiheutuu. Ja varmaan turvallisuus on sellainen yksi keskeinen asia, joka muun muassa tänään on monen kertaan tiedotusvälineissä ollut esillä näihin vastaanottokeskuksiin liittyvät turvallisuusasiat. Ja myös ne, mitä itse tuossa mainitsin, eteen tulevat ongelmat ja niiden ratkaisumalli on varmaan sellaisia asioita. Yhteyshenkilöt tässä valmisteluvaiheessa, mutta tässä on tärkeää omalta osaltaan näin saattaa liittyä kysymyksiä ja kommentteja, niitä tulee varmasti tässä näissä lyhyissä alustuksissa myös esille. Ja vapaaehtoistoimintaan liittyvät asiat, niin totesin on tässä esillä. Ja tietysti sitten, jos aikaa riittää ja riippuen sitä keskustelusta, koko kotouttamisvaihe on varmaan sellainen, että saattaa myös kiinnostaa. Eli nämä tuossa. Nyt käydään samalla, tässä muutama asia vielä, mikä liittyy tähän taustavalmisteluun, taustaan, että miksi olemme tässä tilanteessa Voimalla Alastarolla tänä iltana. Taustalla on se, että turvapaikanhakijan vastaanottoa koskee säätelee laki kansainvälisestä suojelua koskevasta hakeman vastaanotosta, ja tuossa laissa säädetään suojelua hakevan turvapaikanhakijan saavan ihmiskaupan uhrin toimeentulosta ja huolenpidosta. Ja tähän taustalle liittyy tietysti paitsi suomalainen lainsäädäntö, myös sitten kansainvälinen lainsäädäntö. Sisäasiainministeriö on valtion taholla tässä keskeinen toimija, ja sen alainen maahanmuuttovirasto käytännössä käsittelee ja ratkaisee kaikki näihin maahantuloon liittyvät maassa oleskeluun ja pakolaisuuteen ja myös Suomen kansalaisuuteen liittyvät asiat. Ja maahanmuuttovirasto on se valtion viranomainen, joka tekee päätökset myös vastaanottokeskuksen perustamisesta. Sitä ei tee Voimaan kaupunki eikä Suomen punainen risti, vaan nimenomaan valtion viranomaisena toimiva maahanmuuttovirasto. Ja tosiaan sitten kun totesin, että on yli 30 000 turvapaikanhakijaa tänä vuonna Suomeen saapunut, niin
tämä vastaanottovaihe on se ensimmäinen vaihe, jossa heidän paperinsa ja taustansa käydään läpi, ja vastaanottokeskus on tätä varten perustettava yksikkö. Se, että millä tavalla päätöksenteko on edennyt voimalla, ja sen lyhyesti tässä muutamalla kohdalla läpi. Ministeriö, elinkeinoministeriö, työ- ja elinkeinoministeriö, sisäministeriö ja Suomen Kuntaliitto ohjeisti kuntia tuossa jo alkusyksystä varautumaan siihen, että näitä turvapaikkahakijoita on liikkeellä ja myös siihen, että kuntapaikka tarve tulee kasvamaan ja myös kunnat lähtevät suunnittelemaan tätä vastaanottoa. Varsinais-Suomen SPR oli Voiman kaupunkiyhteydessä jo tuossa ennen kesälomia, heinäkuun taitteessa, jolloin tämä ongelma tietysti Suomessa rupesi kärjistymään. Silloin kevään jälkeen ja kesällä turvapaikanhakijoita rupesi Suomeen mittavasti saapumaan. Ja tuolloin keskustelimme SPR:n kanssa siitä, että tiedämme, että myös tässä vajan 30 vuoden etäisyyydellä on Punkalainen vastaanottokeskus, että sieltä sijoitettaisiin sitten mahdollisesti tänne alasaroille vapaana oleviin asuntoihin tavallaan hätämajoitustiloihin näitä turvapaikanhakijoita. Eli asia tuli vireille siinä mielessä tuossa ennen kesän korvausta tänä vuonna. Ja kaupungin sisällä olemme tätä työstäneet ja käyneet läpi kesän jälkeen ja syksyn aikana useampaan otteeseen. Kaupungin hallitus on sitä käsitellyt tuossa ensimmäisen kerran virallisesti lokakuun alussa 5. päivä, ja SPR:n edustajat ovat sitten käyneet voimalla tutustumassa niin vaihtoehtoisiin tiloihin, mitä kaupunki on voinut esittää tuossa lokakuun loppupuolella. Ja SPR Varsinais-Suomen piiri esitti marraskuun alkupuolella 10.11. tutustumiskäynnin ja näiden omien selvitystensä perusteella vastaanottokeskuksen perustamista voimaalle. SPR-puheenvuorossa jo varmasti esille, että näitä muitakin vastaavia hankkeita on eri puolilla maakuntaa ollut vireillä tässä syksyn aikana. Ja oikeastaan sitten tuon esityksen jälkeen niin kaupungin hallitus käsitteli asiaa 30. päivä marraskuuta, eli pari viikkoa sitten, ja kaupunginhallituksen päätös oli sen sisältöinen, että hallitus hyväksyi vastaanottokeskuksen perustaminen ja voimaan Alastaron vanhan Pääröpolin tiloihin, joka toimisi tällaisena tukipisteenä, ja sen lisäksi sitten Länninlänteen 15 sijaitseviin vuokra-asuntoihin ja sitten voimaan vuokratalo kiinteistöosakeyhtiön hallinnossa oleviin voimien 91 ja 97 vuokrataloihin. Hallitus tosiaan tuossa päätöksessään edellytti, että yksikkö voidaan sijoittaa noin 100 vastaanottokeskus perheille. Ja sitten päätöksen mukaan toiminnan mahdollisesta laajentamisesta voidaan sopia tarvittaessa myöhemmin erikseen. Ja sitten hallitus lähti myös siitä, että näitä eri tiedotustilaisuuksia järjestetään, ja tämä on tässä tiedotustilaisuuksessa yksi ja hyvin keskeinen tietysti ihan tämän teidän tässä olevien väärinkunta. Me lähdemme tässä vaiheessa käymään läpi sitä, että mikä on tämä kustannusrakenne. Jos lyhyesti totean kaupungin näkökulmasta, niin tässä vastaanottovaiheessa valtio korvaa nämä kaikki vastaanottotoiminnasta aiheutuvat kustannukset. Ainoa oikeastaan sellainen lisä, mikä kaupungille ja kunnalle saattaa tulla, on tuolta sivistyspuolelta. Eli perusopetuslaki edellyttää, että lapset ja koulujätkijät ovat heidän on tarjottavaa esiopetusta ja perusopetusta. Tämä on se kustannustekijä tässä vastaanottovaiheessa, joka koskee suoraan kaupunkia. Ja muilta osin, niin kuin totesin, niin kustannukset tulevat sitten tuolta valtion maahanmuuttoviraston kautta. Ja siinä vaiheessa, tai vielä näitä muutamia asioita, joissa kuntaa yhteydessä saattaa vastaanottovaiheessa on
on sitten lastensuojelutapaukset. Jos näitä ilmenee, niin vastaanottokeskus ja kunnan lastensuojeluviranomaiset tekevät niissä yhteistyötä. Siinäkin tuohon kustannustekijäkäynnät erittäin. Ja terveydenhuoltoon liittyvistä asioista ja sosiaalihuollon tarpeista, niin tässä kuviossa nimenellä STR:n ja maahanmuuttoviraston sopimusten kautta. Ja kunnille on jo tässä vaiheessa sitten valtion viranomainen eli ELY, joka vastaa sitten tästä kotoutumisvaiheesta. Tosiasia on se, että kun vastaanottokeskusvaihe aikanaan päättyy silloin, kun nämä turvapaikanhakijat saavat joko sen pakolaisstatuksen tai sitten heidät lähetetään takaisin omiin kotimaihinsa, niin siinä vaiheessa tulee tämä kotouttamisvaihe. Ja kaikki ne turvapaikanhakijat, jotka tuon pakolaisstatuksen saavat, niin, jotka eivät sijoitu pois Suomesta, niin johonkin Suomen kuntaan sitten sijoittuvat asumaan. Ja tässä sitten tietysti tulee kotouttamisvaiheessa yhteistyö kuntien ja ELY-keskuksien valtion viranomainen, alueellinen viranomainen, heidän kanssaan kunnat joutuvat käymään näitä sopimuksia tuossa tammikuussa. Tämä ehkä taustatietoina tästä Loimaan vastaanottokeskuksesta ja annan nyt sitten puheenvuoron Kauli Heikkiselle. Hän kertoo meille ja teille siitä, että millä tavalla STR toimii tässä käytännön toiminnassa. Joo, kiitos Jari erinomaisen hyvästä avauspuheenvuorosta. Tästä prosessista ei ehkä tässä kohtaa ole se enemmän tarvitse puhua. Vasta jos kysymyksiä tulee, niin sitten mielellään niin. Toki sitten myös omalta puoleltani vastaan. Punainen Risti on ollut mukana tässä vastaanottotoiminnassa ihan alusta lähtien niin kauan, kun Suomessa on pakolaisia otettu vastaan, nimenomaan viranomaisia auttavana tahoa. Ja Punainen Risti kansainvälisenä toimijana ja avustusorganisaationa myöskin pakolaisleireillä, Lähi-idässä ja eri puolilla. Myöskin silloin, kun jollekin on maanjäristys tai tulvat tai mitä vaan. Tai silloin, kun on joku tapahtuma, missä vaaditaan vapaaehtoisten voimaa, koska ei ole viranomaisilla riittävästi henkilöstöä täällä Suomessa. Punainen Risti on mukana auttamassa. Ja nyt on ollut myös keskeisesti mukana tässä operaatiossa, missä tämä maahanmuutto on ollut vilkasta Euroopassa yli 1 miljoona turvapaikanhakijaa ja Suomessakin ihan ennätysmäärä. Tosin Ruotsissa on ollut jo vuosia huomattavasti paljon enemmän, 10-kertainen määrä mitä Suomessa. Mutta että nyt Suomi on ollut mukana tässä tämmöisessä isossa muuttoliikkeessä ja me ollaan oltu sitten auttamassa sen suojan antamisessa ja sen järjestämisessä. Meidän lisäksihän tässä on myös mukana muita toimijoita, eli yksityisiä hoiva-alan yrityksiä tai muita, jotka sitten on ollut järjestämässä näitä vastaanottotiloja. STR Varsinais-Suomen piiri aloitti vastaanottokeskustoiminnan 25 vuotta sitten Turussa ja siitä lähtien sitten on ollut turvapaikanhakijoita vaihteleva määrä. Enimmillään noin 1000 ja nyt meillä on semmoinen 1400. STR Turun vastaanottokeskuksen yhteydessä on myöskin Punkalaitumen toimipiste ja samalla tavalla sitä Alastaron toimipiste tulee olemaan STR Turun vastaanottokeskuksen alla. Meillähän on keskuksia myöskin Halikossa, Laitilassa ja nyt sitten on Turkuun avautumassa 2 tämmöistä tilapäistä uutta paikkaa tai yksi on auki ja toinen avautumassa. Mutta että tällä määrällä me uskotaan, että kun on, ja Uuteenkaupunkiin ehkä keväällä, mutta että pystytään sitten se oma osuutemme tässä valtakunnassa niin kuin kantamaan. Eli suunnilleen väestön suhteessa saadaan sitten turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskus tilojen järjestöksiä tänne meidän maakuntaan Varsinais-Suomeenkin. Meidän vastaanottotoiminnan periaate on ollut hyvin selkeä, niin kuin tässä kuultiin se historia, että yhteydenotto on ollut jo kesällä ja sitten on käyty tämmöistä vuoropuhelua ja keskustelua kunnan kanssa. Se on ollut samanlaista myös Salossa, Uudessakaupungissa, Laitilassa ja Turussa ja Turun ympäristökunnissa. Me halutaan, että tämä etenee
rauhallisesti yhteistyössä yhteisöjen kanssa. Ja myöskin niin, että se olisi se perusta sellainen, että kun turvapaikanhakijat tänne tulevat, niin se yhteisö on siihen jo varautunut ja niin, että se vastaanotto olisi hyvä. Koska se on niin kuin kenen tahansa meidän elämässä, miten meihin suhtaudutaan, niin samalla tavalla se vaikuttaa, miten me suhtaudutaan toisiin ihmisiin. Ja tämä on niin kuin hyvin niin kuin tärkeä vaihe. Eli silloin kun ihmiset tulevat, niin se, että millä tavalla me heihin suhtaudutaan. Kotoutumisen tuesta kaupunginjohtaja tuossa mainitsi, että se käynnistyy sen jälkeen, kun turvapaikanhakija saa sen oleskeluluvan. Ja nyt kun on julkisuudesta seurattu, niin tällä hetkellä viranomaiskäytäntö on ehkä sen tyyppinen, että noin kolmannes näistä turvapaikanhakijoista semmoisesta maasta tai omat olosuhteet on sellaiset, että ei voi palata. Ja silloin he jäävät tänne Suomeen. Me Punaisessa Ristissä ajatellaan näin, että jokainen näistä turvapaikanhakijoista on potentiaalinen tänne Suomeen jää. Jolloin se merkitsee sitä, että me annetaan se, me ei haluta tappaa toivoa niin, etteikö tämä ihminen voisi täällä elämänsä uudestaan aloittaa. Koska me emme halua myöskään luokitella ihmisiä, emmekä antaa sellaista kuvaa, että me jollakin tavalla oltaisiin päättämässä heidän kohtalosta. Se on viranomaisten tehtävä. Mutta me halutaan päättää heidän kohtalostaan silloin, kun he täällä ovat, sen ajan, kun he täällä ovat, niin, että he saavat tukea ystävällisiä kohtaamisia ja mahdollisuuden tehdä työtä. Jokainen turvapaikanhakija, ainakin niiden kyselyjen perusteella, mitä me on tehty, haluaa tehdä työtä, haluaa antaa työnsä vastikkeeksi sille korvaukselle, mitä hänelle maksetaan siitä, kun hän täällä on. Korvaus ei ole iso, mutta joka tapauksessa ei ole totuttu siihen, että ilmaiseksi rahaa saa. Ja näin ollen ja sitten lisäksi se lisää sitä toimeliaisuutta ja vapaaehtoistehtäviä mielellään myös turvapaikanhakijat ottavat vastaan. Niistä ehkä sitten mistä Keskinen hetken päästä kertoo lisää. Tämä keskus pyritään aloittamaan tuossa vuodenvaihteen jälkeen. Meillä on parhaillaan haetaan apulaisjohtajaa tähän tehtävään. Se hakuaika päättyy 13.12. Sitten haastattelun jälkeen valitaan hän sitten on mukana rekrytoimassa ehkä 8 henkilöä, riippuu siitä, millä tavalla järjestetään terveydenhoito ja sosiaalityöntekijän palvelu. Mutta että 8 ohjaajan vakanssia tulee auki ja tarvitaan semmoinen moniammatillinen tiimi ja moniosaajia, teitäkin, joilla on ehkä kiinnostusta tämän tyyppiseen tehtävään, kelta hakemaan, koska paikallisuudella on näissä asioissa ja tämmöisessä työssä niin suuri arvo ja merkitys. Tilat on hyvät tähän toimintaan ja suurin osa Suomen vastaanottokeskuksista ennen tätä turvapaikanhakijoiden sulvaa, mitä nyt on, niin oli sillä lailla niin, että oli järjestetty asuntopohjaisesti. Ei ollut tämmöisiä isoja keskuksia niin kuin nyt on. Ja ne on ollut kohtuullisen rauhallisia ja sitten poliisilla on siitä antaa sitten enemmän tietoa, mutta että se on kuitenkin semmoista lisää semmoista omaa toimeliaisuutta, itse laitetaan ruokaa, ostetaan se ruoka paikallisista kaupoista tai paikallisista tuotteita, niin kuin uskoisin, että lampaan liha on semmoinen, mitä halutaan ostaa. Ja sitten samalla opitaan kieltä. Ihmiset haluaa olla omatoimisia ja niin kuin tiedetään, niin ei ole aivan kovin helppo tuo matkakaan tänne Suomeen tulla. Kyllä ihmisillä on taitoja ja osaamista ja kykyä. Sitten me ei voida puhua turvapaikanhakijoista semmoisena yhtenä massana. Niin kuin teitä on täällä nyt iso joukko ihmisiä, en minä voi sanoa, että ne oli niitä kai alaskarolaisia. Vaan jokainen on yksilö. Jokainen on yksilö. Alaskarolainen, mutta ne ei ole niitä alaskarolaisia, vaan jokainen on yksilö. Ja sen takia turvapaikanhakijat on yksilöitä ja viranomaiset käsittelee heidän tilanteensa yksilönä. Ja samalla tavalla me Punaisena Ristinä
kohdataan jokainen ihminen yksilö. Mutta tässä kohtaa sitten Misto varmaan jatkaa tästä vapaaehtoiskuviosta. Ole paljon. Joo, iltaa kaikille. Punainen auttaa ihmisten apua, hädässä olevia ihmisiä. On se sitten se kerrostalotulipalo Loimaalla, mitä viranomaista lähtee palokunta etunenässä sammuttamaan, niin me ollaan yöllä siellä myöskin auttamassa sitten niitä, jotka siinä tilanteessa tarvitsee. Nyt se tulipalo, mitä sammutetaan tässä, niin on tämä 31 000 ihmisen pöydä joka toisella. Joo, yritetään. Auttaminen tapahtuu vapaaehtoiskäsillä ja vapaaehtoisten toimesta. Erilaisia tehtäviä on, ja se jokainen tehtävä on se yhden ihmisen mittainen. On se sitten puoli tuntia sun elämästä tai joskus kerran viikossa tunti elämästä tai joku ottaa sitten jonkun isomman tehtävän. Mutta tässä autetaan nyt tänne sijoittuvien ihmisten tavallaan sitä odotteluaikaa vastaanottokeskuksessa, kun he odottavat päätöstä, sitä aikaa tullaan auttamaan. Tarvitaan varmaan sänkyjen kasaajia, mutta tarvitaan yhtä lailla myös sitten niitä vapaaehtoisia, jotka kertoo, miten Suomessa liikutaan, miten käytetään heijastinta, mistä löytyy kaupassa ruoka, minkä näköinen on riisipaketti Suomessa, tai mitkä on 30 eri maata. Esimerkiksi jokamiehenoikeudet, kyllä. Eli kaikki nämä asiat täytyy joku lopettaa, ja siihen tarvitaan tehdä. Mutta ihan yhtä lailla se, mitä Pauli sanoi äsken tuossa, että tärkeä osa sitä pärjäämistä on se hyväksyminen ja tavallaan ymmärtäminen, että moni tulija tulee yhteisökulttuurista, jossa on totuttu siihen, että se yhteisö on todella laaja, mikä täytyy tuntea. Ja he haluaa myös tuntea teitä. Ja jos he avaatte sen mahdollisuuden, niin silloin tavallaan niin kuin hommat menee luultavasti paremmin meidän kanssa. Mutta että vapaaehtoiseksi voi jo ilmoittautua. Meillä on ensimmäiset koulutukset ollut. Ja nyt taas eteenpäin voi sitten Punaisen Ristin kotisivujen kautta käydä ilmoittamassa kiinnostuksensa. Tai sitten suoraan laittamalla esimerkiksi muulle sähköpostiin. Ja alkuvuodesta koulutetaan sitten lisää taas ihmisiä näihin auttamistehtäviin, kun nähdään vähän aikataulu tarkemmin tämän keskuksen osalta. Ja nyt jo Punkalaitunnelle kotisista pääsee toimintaan, jos tässä vaiheessa jotain tehdä. Kiitos. Yli 1000 ihmistä on tällä hetkellä tavalla tai toisella Varsinais-Suomessa auttamassa turvapaikanhakijoita. Se on aika hieno lukema. Ei varmaan tässä vaiheessa kunnolla ole. Kiitoksia ja olisin edustaja Susikkeen. Joo, kiitos. Hyvää iltaa poliisista. Mä tulen tuosta ulkomaalaisyksiköstä. Ja pari sanaa siitä, mitä me tehdään ja millaisia ihmisiä me ollaan kohdattu siellä. Ja sen jälkeen mä oikeastaan vetäydyn odottamaan kysymyksiä. Mä arvaan, että teillä on aika paljon turvallisuuteen liittyviä kysymyksiä. Muutakin. Me toimitaan Turussa ja Salossa ja Porissa, että täällä ihan lähellä meillä on omat toimipistettä. Ja meidän ulkomaalaispoliisin rooli tässä turvapaikkaprosessissa on tavallaan niin tämän prosessin alussa meidän henkilöstö rekisteröi turvapaikanhakijat. Nykyään on paljon Torniossa, mutta ympäri maata tämä rekisteröintitoimenpide tapahtuu ja sen jälkeen me kuullaan. Eli käytännössä kuulustellaan jollainen turvapaikanhakija. Kysellään, mistä hän on tullut ja kuka hän on ja sukulaissuhteita ja selvitetään kielet ja iät ja syntymäpaikat ja kaikki tällaiset asiat. Noin jälkeen tämä koko prosessi on sen jälkeen maahanmuuttovirastolla päätökseen asti. Ja ne, jotka sitten saa aikanaan kielteisen päätöksen, niin palautuu meille, jos eivät noudata tätä vapaaehtoisen paluun määräaikaa, joka yleensä on 30 päivää. Eli tosiaan virallisissa arvioissa tämä liikkuu noin kolmanneksessa. Eli tähän mennessä noin 10 000 ihmistä kenties, jotka tulee saamaan sekä myönteisen että kielteisen päätöksen. Sitten siinä välissä se viimeinen kolmannes on tavallaan sellaisia, jotka palaa vapaaehtoisesti. Nyt jo on 2600 irakilaista tämän syksyn aikana palannut Helsingistä Bagdadiin vapaaehtoisesti.
Mutta joka tapauksessa meidän käsiin, poliisin käsiin tulee jäämään tämän vuoden osalta ehkä noin 10 000 ihmistä ja meidän työ on sitten poistaa nämä maasta. Se on sellainen seuraava iso projekti, mikä meillä on sen yksikön osalta, mistä olen töissä. No, poliisihan tietysti turvaa jokaisen Suomessa olijan turvallisuutta ja se on meidän toinen iso työsarka, mikä liittyy nyt turvapaikanhakijoihin ja koko tähän ilmiöön. Ja ei ole mitenkään yllättävää, että lieveilmiöitäkin on noussut pintaan oikeastaan heti tämän ilmiön alusta asti. Ja mitä enemmän media sitä rummuttaa, niin sitä enemmän sitä tuntuu olevan. Tässä täytyy kuitenkin mittasuhteet pitää huomiossa, ottaa huomioon 31 000 jotain ihmistä on tullut Suomeen tähän mennessä tänä vuonna turvapaikanhakijana. Siinä joukossa on monenlaisia, niin kuin tänäkin on mediassa ollut tietoa. Ja jokainen rikos on tietysti tosi ikävä tapaus ja tuomittava sinänsä. Niin kuin toi sisäministerikin on sanonut, niin ainakin tähän mennessä poliisi on nämä vakavat rikokset pystynyt sikäli selvittämään, että tekijät on saatu kiinni. Vähän huonommin ollaan pärjätty sen suhteen, että kun turvapaikanhakijoihin ja vastaanottokeskusten henkilökuntaan on kohdistunut rikoksia, ne ei ole toki yleensä ihan niin vakavia ollut, tosin tuhopoltot on muuten nyt kohtuullisen vakavia, mutta seuraukset ei ainakaan vielä ollut onneksi vakavia. Niin näiden selvittämisessä poliisi ei ole mielestäni. Miksi on raiskaustapauksia jätetty tutkimatta tai jätetty tutkimatta jättämistä? Sitten semmoinen yleensä havainto niin näistä turvapaikanhakijoista, mehän kohdataan ne jokainen, niin varsinkin irakilaiset, jotka on tullut tämän syksyn aikana Suomeen, niin ne on aika semmoista tavanomaista porukkaa. Moni on asunut Bagdadin suurkaupungin alueella ja siellä on entiseen aikaan toiminut kaikki kohtuullisen hyvin. Siellä on ollut koulutusmahdollisuuksia, yliopistoja ja sun muuta. Eli me tavataan aika paljon niin korkeakoulutettua väkeä, ammattimiehiä ja naisia tosi paljon. Se porukan kirjo on aika semmoinen tosi vaihteleva. Mutta sanotaanko näin, että perinteiseen turvapaikanhakijaan verrattuna niin tämän syksyn aikana tullut porukka on kyllä selkeästi koulutetumpaa. Tietysti on hyvä asia niiden osalta, jotka tapauksessa tulee jäämään Suomeen, merkittävä osa joka tapauksessa jää Suomeen, niin siellä on kyllä ihan työkykyistä ja halusta tekee heidän joukossa ihan runsain mikaan. Mä olisin yhden kysymyksen ennakoida, että miksi nämä nuoria miehiä, jotka tulee, niin ihan lyhyesti vielä, niin syy siihen, no kaikki ei suinkaan ole nuoria miehiä, mutta toki ne valtaosa näistä huijoista on nuoria miehiä. Ne on valmiimpia tietysti tekemään tämän matkan, joka ei ihan helppo ole ollut. Sitten rahat on ehkä riittänyt sen perheen yhden lähettämiseen Eurooppaan, Suomeen. Siinä toivossa, että myöhemmin voitaisiin yhdistää perhettä täällä Suomessa, tässä on muissa maassa. Ja sitten se, että nämä on monta kertaa niin eniten uhan alla kotimaassaan. Eli niitä on yritetty värvätä tai on jo värvätty milloin minkäkin taisteluryhmän jäseniksi ja uhattu niin hengennemalla elevät suostu taistelemaan jonkun aatteen puolesta, jota he ei koe omakseen. Ja sen takia juuri meihin nuoriin miehiin kohdistuu tämmöinen. Se on hyvin tavanomaista, että tämä uhka on todellakin todellinen. Politiikkaa en tee, mä olen vaan virkamies, joten en ota niin kantaa siihen, että onko tämä kolmasosa hyvä tai huono asia, että noin kolmasosa ehkä tulee saamaan sen turvapaikan Suomesta. Mutta suurista määristä ihmisistä puhutaan joka tapauksessa. Ja tietysti meillä niin ihmisinä on suuri vastuu siitä jokaisella itsellään, miten tässä tullaan onnistumaan kaikista vaikutuksista huolimatta. Tässä oikeastaan on tässä vaiheessa ja vastailen sitten kysymyksiin. Joo, kiitoksia ja vielä kysyn tässä meidän edessä olevalta väältä, että voimme joku käyttää vielä puheenvuoron.
Iltaa vaan kaikille, minä olen Riku Laukkanen, Loimaan kirkkoherra. Se, mistä tässä tänä iltana puhutaan, on oikeastaan juuri kirkon toimialaa, nimittäin kirkon toimiala on lähimmäisen rakkaus. Lähes joka sunnuntai puhutaan lähimmäisen rakkaudesta ja on päivän selvää, että näinä aikoina tuo lähimmäisen rakkaus joutuu koetukseen. Ehkä koskaan aikaisemmin tai pitkään aikaa lähimmäisen rakkaus ei ole niin koeteltu kuin näinä aikoina. Seurakunnan tärkein tehtävä on tukea seurakuntalaisia tässä vaikeassa tilanteessa. Kuunnella, auttaa, olla rinnalla silloin, kun tuntuu vaikealta ja pahalta. Sen lisäksi seurakunnan tehtävä on tietysti auttaa tässä uudessa palvelutehtävässä. Seurakunnalla on hyviä tiloja ja paljon ihmisiä ja kaikki seurakunnan työntekijät on rakkauden, voisi sanoa rakkauden ammattilaisia, lähimmäisen rakkauden ammattilaisia. Viime aikoina olen miettinyt aika paljon sitä, että nämä ihmiset, jotka on lähtenyt hakemaan turvapaikkaa sieltä sotaa käyvistä maista, Syyriasta, Irakista, Afganistanista, ennen kaikkea, niin ovat joutuneet jättämään kotinsa, omaisuutensa, perheensä. Mutta se, minkä he ovat myöskin menettäneet tuossa matkan varrella ja kotimaassa, on luottamus ihmisten hyvyyteen. Usko ja luottamus ihmisten hyvyyteen. Ja mehän tiedetään, että me suomalaiset ollaan reiluja ja hyviä ihmisiä. Me odotetaan reilua kohtelua ja me osataan kohdella toisiakin reilusti. Se me tiedetään. Et kun nämä ihmiset tulee tänne, niin ne ei todellakaan luota meihin. Se on ihan päivänselvää, ne ei luota meihin suomalaisiin. Ne on matkan varrella kokenut yhtä sun toista. Niitä on potkittu, syljetty, lastattu rekkaan, laitettu rauta-aitojen keskelle tuolla Unkarissa ja matkan varrella. Sinne päätyy tänne ja ihmettelee, millaisia me suomalaiset ollaan. Tästä on oikeastaan kysymys, että millaisia me suomalaiset ollaan, miten me halutaan kohdella toisia, miten me halutaan itse tulla kohdelluksi vieraan kulttuurin keskellä. Ei ole oikeastaan muuta, että seurakunta on seurakuntalaisten tukena tässä vaikeassa tilanteessa. No niin, kiitoksia. Nyt on ohjelman mukaisesti on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Niin kuin tuossa alussa totesin, niin lähdetään siitä, että jokainen esittelee itsensä kysyessään ja kuuluvalla äänellä kysyy sieltä tai tulee sitten tähän eteenpäin mikrofoniin sen kysymyksen esittämään. Olkaa hyvä. Voi tulla eteenpäin sieltä. Puhuuko? Aha. Joo, olen syntyperäinen alastralainen ja Olorainen olen nimeltään. Ja olen tätä seurannut, kun tätä pakolaiskysymystä on koko Euroopassa ja ympäri maailmaa käsitelty ja samanlaisesti täällä Suomessa paljon. Ja olen eläkeläisten kanssa tekemisissä, toiminnassa ja muutenkin ikäihmisten kanssa paljon keskusteluja. He kantavat huolta siitä, että turvallisuudesta, siis ikäihmisiä. Täälläkin on paljon syntyperäisen alastralaisia, täällä on muitakin, kun alastrala asuu yksin. Omissa omakotitaloissaan esimerkiksi ovat pois tästä keskustan alueelta, että täytyykö nyt jokainen laittaa sitten turvalukot esimerkiksi oviin ja jotain muuta sanotaan, että täällähän me tiedämme, kun jos täältä käytetään yhtäkkiä poliisin avua. Loimaa on yksi partio, joka voi aloittaa Halikon Märinummella taikka olla tuolla Pukoharissa. Taikka olla Oriksuon perissä olla ulkalaisen Suosmerissä. Taikka olla Ylänsäällä.
tuolla melkein Mynämäellä. Koska soittaa, niin kestää kauan ennen kuin sieltä saa apua poliisitoimista. Se oli eri asia, jos poliisien vahvuus semmoinen, että tämä saisi äkkiä. Se täällä vaan kyllä tosiaan poliisien teoria päällä. Ja tämä on semmoinen, mikä minua askelittaa. Olen useamman 10 henkilön kanssa, koska tätä nyt on puhuttu jo muutama kuukausi, että ne voimalaitki tulee, niin miten tässä pitää toimia? Pitääkö soittaa sitä 12? Pitääkö soittaa johonkin muualle, jos apua tarvitsee? Tämä on semmoinen asia, mikä on minun murheenani ja minulla on tämmöistä käsketty kysyä. Joo. Suomessa on Euroopassa, kun vertaa eri maita, niin Suomessa on vähiten poliiseja per 1000 asukasta. Ja syy siihen on se, että Suomi on yksi maailman turvallisimmista maista. Jossain mittauksissa Islanti menee vähän meidän ohi. Sitten tämmöisiä maita, joiden nimeä mä edes muistelen, on pieniä jossain. Mutta siis yksi maailman kaikkein turvallisimmista maista on Suomi, ja sen takia tänne ei tarvitse tänne enempää poliisia. Ja tämä mun kokemukseni mukaan koskee tietysti myöskin Loimaan seutua ja Alastaron seutua ja niin poispäin. Että niinku sattumanvaraisen rikoksen kohteeksi joutuisi täällä esimerkiksi omassa kodissaan, kun kysyjä kysyy tästä turvalukuasiasta, niin se on kyllä äärimmäisen epätodennäköistä. No onko tilanne muuttumassa sitten sen takia, että tänne majoitetaan turvapaikanhakijoita? No, siihen on vaikea antaa suoraa vastausta, mutta kyllähän näitä nyt on majoitettu aika moneen paikkaan, yli 100 paikkaan tähän mennessä Suomessa, ja ei me ainakaan poliisissa nähdä mitään merkittävää rikospiikkiä tai muutakaan turvallisuuden huonontumista sen takia, että johonkin olisi tullut vastaanottokeskusta ja hätämajoitusyksikkö. Tietysti tämä aikakin on aika lyhyt, millä sitä pystyy katsomaan, mutta sanoisin, että ei sinänsä ole kyllä mihinkään tällaiseen henkilökohtaiseen varautumiseen, ei me nähdä sellaista tarvetta. Tämä, että poliisi on kaukana täältä, niin se pitää paikkansa. Se on vähän sattumasta kiinni, että kauanko kestää Alastarolle tulla poliisipartioon, mutta noin keskimäärin se kestää. Se on ihan totta. Sillä ei ole mitään tällaista. Kiitoksia. Onko kysymyksiä siellä? Joo. Nyt on poliisipartio tulee yksin. Sehän ei saa puuttua tilanteeseen ilman toista partiota. Eli siinä menee toinen poliisi äkkiä, kun tuletaan Turusta, Salosta tai Kokeilun partioon. Ainakin Hämeessä toimii näin. Joo, voin vastata siihen. Siis, se pitää paikkansa ja ei pidä paikkansa samanaikaisesti. Eli kysyjä kysyi sitä, että se poliisipartio, joka täällä liikkuu, niin joutuuko se odottamaan toista partiota ennen kuin se menee paikan päälle. Ja näin on jossain päin Suomea ohjeistettu siellä, missä se on mahdollista käytännössä. Jotta pystyisin vastaamaan tähän, niin tarvitsisi selvittää aika paljon poliisin operatiivisia asioita. Mutta sanotaanko näin, että se partio, joka tämän tehtävän saa, arvioi itse, että pystyykö se suoriutumaan tehtävästä vai ei. Ja kyllä Loimaalla virtamerkeet tuolla on sen verran reippaita, voitte vaikka tulla näkyville vähän, niin porukka näkee, minkä näköisiä poliiseja meillä täällä on. Tämän näköisiä, niin kyllä he tulee paikalle yhden partion voimin. Ja vastaa ainakin kolmea tulkulaista partiota, sen voi sanoa. Mutta kyllä ne niin ohjeiden mukaan pyytää myöskin apua samalla, jos tehtävä tuntuu siltä vaativalta. Yleensä kun se apu tulee paikalle, niin tehtävä on jo hoidettu ja voimanpartio on poistunut paikalta. Ja siellä säilytystilassa on sitten pahantekijä mukana menossa pukkalla. Näin se usein menee, kun voimalla pyytään apua. Herra poliisille.
Vuodessa ilmeisesti tarvittiin tässä viimeisessä tapauksessa 6 poliisia ja 3 koiraa. Joo, siis tehtävän laatu ratkaisee sen, että paljonko tarvitaan väkeä. Se on selvää, että kaikissa tehtävissä ei yksi poliisipaikka ole selvä. Ei mitenkään. Ja näin menee. Siellä oli jossain. Sitä uutisoidaan 900 poliisi irtisanotaan, niin millä tavalla lisätään turvallisuutta? No ihan viimeiset tiedot on kuitenkin se, että ei irtisanota yhtään, mitä tulee ensi vuoteen. Sitten valtionhallinnolla on tämmöinen pitkäjänteinen säästöleikkuriautomaatti, mikä uhkaa viedä aina meidän virat, mutta yleensä aina näihin aikoihin tai pari päivää ennen jouluaattoa niin päätetään, että tämä ei ole. Niin on aina käynyt, niin kävi tänäkin vuonna ja en näe syytä, miksei niin kävi ensi vuonna. Ei me lisääkään olla juurikaan saamassa, mutta sanoisin, että suurin piirtein se sama taso pystytään pitämään ensi vuonna. Mutta ei ole mikään kovin häppöinen taso, mutta kuitenkin se sama vanha. Tuhokoulutusta. Sä mainitsit nämä tuhokoulutusta. Oletko ystävällinen, sanotko nimeksi? Erja. Niin näistä tuhokoulutuista, niin kun sä mainitsit äsken, niin nämä 2 viimeistä kouluttua, mitä on tapahtunut vastaanottokeskuksessa, niin niistähän todettiin, että se johtui turvapaikan hakijan huolimattomuudesta, eli tupakan poltosta. Roskakaka syntyy, tupakasta tulee, ja nyt tämä viimeinen, missä netissä ollaan kohdistuu, että natsirasistit on hyökännyt vastaanottokoteihin ja aiheuttanut tuhopolton, niin tämäkin tulipalo on ihan sieltä vastaanottokeskuksesta sisältä sattunut ja vielä turvapaikanhakijan toimesta. Niin miten voidaan puhua yleisesti tuhopoltosta? Joo, siis mä puhuin tuhopoltoista ja silloin mä tarkoitin juuri niitä. Niitä on muutama tapaus ollut ja sitten on myös ollut toisenlaisia tapauksia, eli näitä kysyjän mainitsemia onnettomuuksia, missä on varomattomasti käsitelty tulta. Se, että media sitten vetää liian nopeita johtopäätöksiä ja nimeää joskin tuhopoltoksi, niin se on ikävää ja tietysti meidän tutkimuksessa sitten selviää se todellinen syy siihen paloon. Ihan riittävästi niitäkin tapauksia valitettavasti on ollut, missä jotain paalaa nestetaan noin heiteltyä ja sillä tavalla pyritty polttamaan. Tämä suuri vahinko ei tosiaan ole vielä sattunut ainakaan ihmisille. Kiitoksia. Sulla on siellä täällä pari kertaa päästä puheen siinä. Hei, semmoista kysyisin, että mikä on tämä taso näille, jotka tänne nyt tulee, onko heille opetettu meidän maan tapoja minkä verran ja Varsinais-Suomen tapoja? Ne, jotka tänne Alaskaroille tulevat, niin meillä ei ole tietoa, toive on ja meidän pyrkimys, että ovat perheitä. Ja se opettaminen alkaa silloin, kun ihmiset tulevat tänne. Vastaanottokeskukseen ihmiset tulevat suoraan yleensä poliisilta. Ja silloin kun hätämajoitustiloja puretaan, niin silloin niissä hätämajoitustiloissa on jo alkanut tämmöinen suomen kielen opetus ja tämmöinen sopeuttaminen, mutta tietysti siellä ei ole semmoisia henkilöresursseja, niin kuin tässä Alaskaron tapauksessa esimerkiksi palkataan henkilöstöä, jotka ovat sitten auttamassa, mutta myös vapaaehtoisia tarvitaan. Me halutaan opettaa ihmisille maan tapoja. Ja kaikki me halutaan sitä. Ja turvapaikanhakijat haluavat oppia maan tapoja. Ja tämä on niin kuin semmoinen yhteinen intressi. Jollakin voi olla uskontoon liittyvä este, eivät syö sianlihaa. Voi olla, onhan meilläkin kasvissyöjää. Meillä on erilaisia niin kuin suhtautumisia asioihin. Mutta että kaiken kaikkiaan niin vastaanottokeskuksessa me kohdellaan kaikkia turvapaikanhakijoita samalla tavalla mahdollisina tänne Suomeen jäävinä henkilöinä. Ja joka tapauksessa oppivat asioimaan itse, kun oppivat suomen kieltä. Ja tästä meillä on pitkä kokemus. Mutta siihen tarvitaan kyllä paikallisen yhteisön tukea.
järjestöjä, mitä tavattiin pari päivää sitten, tai missä oli mukana ja mitä muita tästä mä en tiedä. Mutta että siellä on ollut myöskin esillä nämä asiat, että me tarvitaan niin kuin paikallista yhteisöä. Ja tässä itse asiassa aika monesti näitä turvapaikanhakija-asioita käsitellään semmoisesta pelon näkökulmasta. Niin siihen voisi toisen näkökulman ottaa semmoisen positiivisen uteliaisuuden. Ne on kyllä aika mielenkiintoisia ne kohtaamiset ja yleensä me saadaan semmoista palautetta, että ihmiset ovat yllättyneitä, miten hyvältä se tuntuu, kun on omalla tavallaan päässyt auttamaan. Vaikka yhteistä kieltäkään ei olisi, että on mukana siinä auttamassa. Kiitoksia. Siellä on hetken kuluttua puheenvuoroja. Siellä on jossain välissä. Hyvä. Puheenjohtaja, nimeni on Mertsiäinen ja olen diakoni. Ja mä uskon, että varmaan jokaisessa perheessä tämä asia mietityttää, varsinkin kello on lapsia. Mutta mä itse tehnyt sekä Turussa että Forssassa turvapaikanhakijoiden kanssa työtä. Ja olen huomannut sen, että kun tutustuu ihmiseen yksilönä, niin huomaa, että loppujen lopuksi jää ihminen jäljelle. Aivan sama tilanne, kun me muutettiin perheenä tänne Alastaloon, niin me ajatteltiin, että kaikki alastalolaiset on samanlaisia. Kun nyt opittiin tunteen Virtaset ja Lapposet yksilöinä ja tajuttiin, että jokainen on oma yksilönsä. Ja kannattaa myös tutustua näihin ihmisiin, oppia tuntemaan. Jokaisessa kansakunnassa, jokaisessa yhteisössä on omat idiootinsa. Ei niin kaikkia. Kiitoksia ja sitten on sitten. Marko Isomaa, Alastalolta 5 vuotta lisää. Ja mä pyöritän tuossa Ilvikoskella Loimaa uimasata, missä on 150 lasta ui tällä hetkellä. Ja tosiaan mä olen törmännyt näihin turvapaikanhakijoihin uimahallilla iltamyöhäisellä. Ja nyt oli noin 4 kappaletta, tuli ovesta sisään. Aika törkeästi, kysymättä yhtään mitään. Nuori 3 miehiä. Aika voimakeinoja joutuisin käyttää, että poistettu. Mulla oli omat 3 lasta siinä. Sanotaan näin, että hiukan nosti vihaa mulla sillä hetkellä, että tulla suljettuihin tuloihin ilman lupaa. Mä haluaisin nyt esittää kysymyksen, että ollaan hirveän huolissaan niiden lapsista niin sanotusti tähän voimaan. Tää ei mulle ainakaan vakuuttanut sitä, että lapset on murtassa niin sanotusti. Koska niin kuin tässä äsken puhuttiin, niin siellä on paljon näitä 2-30-vuotiaisia miehiä, joita tulee turvapaikanhakijoita. Millä poliisi pystyy turvaamaan nuoria tyttöjä, nuoria poikia, kulkee iltamyöhänsä, lähettää uimahallille kotiin, lähtevät kotiin. Millä pystytään turvaamaan tämä, että on turvallinen tulo? Tässä vaiheessa se on täysin vanhempien vastuulla. Vanhemmat joutuu koko ajan huolehtimaan siitä vaiheessa. Tässä on aina vanhempien vastuu ensisijainen varmaan ja tietysti sanotaan poliisin näkökulmasta. Tietysti liikutaan ja mennään, niin saattaa sattua kesken. Nämä täytyy yrittää vaan sitten ottaa huomioon. Sitten se oli... Oliko se vastaus? Yritetään ottaa huomioon. Niin, se on. Meillä on Alastalon kouluun. Yritetään ottaa heidät. Niin, siis lähtökohta on se, että nämä turvapaikanhakijat käyttäytyvät ja heidät opastetaan käyttäytymään työtalolla, kun suomalaiset käyttäytytään. Tämähän se on kyllä lähtökohta jokaisella. Ja sitten tietysti ei kukaan voi mennä takaamaan toisen ihmisen puolesta sitä, että miten hän käyttäytyy viime kädessä. Silloin tietysti, jos tulee tällaisia tapauksia, niin silloin menee ymmärtääkseni poliisin kiinni. Mutta siellä oli nyt sinulla, jos sä kysytään tosiaan. Marko Tuomola ja kysymys menee käytännössä kaupunginhallitukselle. Haluaisin tietää, että olihan se omaehtoinen päätös, kaupunginhallituksen päätös. Valtio ei pakottanut perustamaan vastaanottokeskusta Loimaalle, vaan kaupunginhallituksen jäsenet yksimielisesti itse päättivät vapaaehtoisesti, että meille tällainen tulee. Ja sitten jatkokysymys heti kaupunginhallitukselle siitä, että mikä on perheen määritys. Nyt äskettäin Suomen Punaisen edustaja edellisessä puheenvuorossaan sanoi, että kaupunki on esittänyt meille toiseen, ja että tänne tulee pelkästään perheitä, ja meillä on tällainen kylpymys. Mutta
kuitenkin kaupunginhallitus, mikä on perhe, miten te määritätte sen, ja oliko se omaehtoinen päätös vai pakottiko valtio tekemään tämän päätöksen? Ja ei näe teidän kaupungin hallituksen vastuuta jatkossa. Kiitoksia. Kaupunginhallitus käsitteli tätä asiaa 2 kertaa aikaisemmin siinä mielessä, että meihin otettiin yhteyttä tästä, että on tämmöinen tarve olemassa, että turvapaikanhakijat tarvitsisi niitä tiloja. Ja siksi toiseksi Alastarollakin on noita yksityisiä tiloja tyhjä. Ei ole mitään estettä siinä, etteikö joku tämmöinen tilanomistaja voi tehdä sopimuksen ja vuokrata nämä tilat STR:lle ja tänne maahanmuuttovirastolle. Ja silloin me katsottiin se, että silloin kaupungilla ei ole mahdollisuutta niin paljon tämän asian vaikuttaa, mitä silloin nyt tässä, koska kaupunginhallitus teki yksimielisen päätöksen siitä, että ne on perheitä. Ja se perhe tarkoittaa sitä, että siellä on kai isä ja äiti ja lapsia varmaankin. Että kumminkin pariskunta kai jo tekee perhe. Tämä siinä oli takana. Vielä saiko tarpeeksi vastauksia? No, jos saan vielä jatkokysymyksen esittää, niin tässähän on sellainen tilanne näistä kustannuksista, että niin kuin äskettäin aiemmin mainittiin, että tämmöinen sivistyksoinen kustannukset tulee kaupungin maksettavissa heti alusta lähtien. Niin onko kaupunginhallitus nyt sitten tehnyt jonkinlaisen budjetin tai arvion edes ensi vuoden varhaiskasvatuksen, valmistavan opetuksen ja jatkokoulutuksen kustannuksista, mikä kaupungille tulee niin kulupuolella jo alkaen? Joo, mä annan varmaan sieltä näistä, mutta joka tapauksessa ne tulee valtiolta siinä vaiheessa, joka vuosi tulee määritystä, oppilasmäärästä tulee korvaus. Valtion osuus tulee? Kyllä. Mutta se ei kata koko. Joo, mä annan varmaan tietää. Kiitos kysymyksestä. Niin kuin totesin tuossa alussa, niin tässä vastauskeskusvaiheessa nämä kustannukset tulevat valtiolta pääosin. Ja tämä perusopetus ja esiopetus on sellainen, johon sitten kunta perusopetuslain mukaan joutuu osallistumaan. Ja siinäkin kohdennetaan sitten niin kuin ylimääräistä valtionosuutta. Muistaakseni se on noin 6 000–9 000 euroa per oppilas ja se tulee sitten kaksinkertaisesti. Joo, tosiaan näin on, mitä kaupunginjohtaja sanoikin, eli tämä valtionosuus maahanmuuttajaoppilaista saadaan kaksinkertaisena, eli se liikkuu siinä, muistaakseni normaali on 6 200 ja risaa, että se kaksinkertaisen, että kyllä tämä periaatteet varmaan aika pitkälle kattaa nämä niin kuin kustannukset, mutta totta on tietysti se, että ilman muuta lisähaasteita tästä tulee meille ja tähän on nyt yritetty valmistautua mahdollisimman hyvin, eli katsottu näitä tiloja, missä opetusta voidaan järjestää ja myös se, että meillä on kokemusta maahanmuuttajataustaisten oppilaiden opetuksessa aiemmiltakin vuosilta, niin meillä on esimerkiksi toiminut tällainen valmistavan opetuksen ryhmä viime lukuvuonna ja 3 vuotta sitten. Eli lähdemme siitä kuitenkin, että pystymme tämän opetuksen järjestämään. Kysymys on, että onko laskettu vai ei? Ei tietenkään ole voitu laskea vielä, kun ei esimerkiksi tiedetä sitä, että tuleeko ja minkälaisia oppilaita, kuinka paljon. Ei voida laskea, mutta tämä on niin se menetelmä, että kaksinkertaisesti tämä valtionosuus tulee näistä tapauksista. Kiitoksia. Anna välillä siinä takana olevana. Mä en Mykkänen kysyn sitä, että tässä ei selvinnyt sitä, että tuleeko ne perheet vai toivotaanko perheet? Ei ainakaan kunta pysty sitä päättämään, kun terveyspuolella. Niin tämä on kysymys. Niin, eli kyllähän se helpottaisi leikin tilannetta täällä, kun tiedettäisiin, minkälaista kouluttaa sille tulee. No anna tässä. No tietysti pitää tietää turvapaikanhakijoita, mitä tulee, että vaihtelee tietysti minkälaista
minkälaisia turvapaikanhakijoita, onko perheitä, onko miehiä, onko naisia, lapsia. Se on vaihdellut tämän syksyn aikana. Mutta SPR:n Varsinais-Suomen piirillä on Turun vastaanottokeskuksella monta yksikköä. Ja meillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että tänne saadaan perheitä. Mutta se, että onko ne kaikki 100 ihmistä perheitä, niin sitä me ei pystytä sanomaan. Mutta että meidän pyrkimys on tänne lähettää nimenomaan perheitä. Kunnanhallitus on tehnyt päätöksen, että tulee pelkästään perheitä. No niin, sitten siinä on olkaa hyvä. Missä se on? Joo, mä en tiedä oikein siinä vastata, kun en tiedä sitä käytetään. Joo, eli lähtökohtaisesti tehdään tietysti niin, että niin kuin tässä on ollut esillä, että porukka voi olla hyvin ikähaitariltaan kirjaavaa, mutta tietysti yritetään mahdollisimman samaikäisen laittaa samaan ryhmään. Mutta sitten on tietysti tämmöinen tilanne, että on niin vanhempia ikäisiä, niin se on sitten hankalaa, että lähdetään nyt siitä kuitenkin, että oli noin peruskouluikäisiä. Ja silloin se on niin, että ensimmäinen vuosi annetaan valmistavaa opetusta, eli opetetaan kieltä ja kulttuuritasoa ja sen jälkeen, mikä se kehitystaso on, niin sitten seuraava vaihe on näihin meidän muihin luokkiin. No niin, kiitoksia. Sitten oli vielä, siellä on hyvä. Mä kysyisin, että sitten kun nämä saa sen luvan jäädä tänne, niin asuuko he sen jälkeen kaupungin piikkiin vai kuka tämä maksaa? Eikö ole Niin tämän vastaanottovaiheen jälkeen, sen jälkeen kun tämä turvapaikanhakija on sitten saanut sen, onko se nyt sitten pakolaistatus, niin sen jälkeen, mainitsikin tuossa jo alkupuheenvuorossa, niin ELY on valtion viranomainen, joka käy kuntien kanssa neuvottelut siitä, että mihin nämä pakolaistatuksen saaneet sijoitetaan. Jokainen, joka jää Suomeen, sijoitetaan johonkin suomalaiseen kuntaan. Ja ELY-keskus on Varsinais-Suomen Satakunnan kunnille joulukuussa tai marraskuulla esittänyt, että kaikki kunnat käyvät valtion viranomaisen ELYn kanssa neuvottelut siitä ja tekevät ELYn kanssa sopimukset tästä kotiuttamisvaiheen sijoittamisesta kuntiin. Ja jos kunta tekee tämän sopimuksen ELYn kanssa, niin se oikeuttaa sitten saamaan valtion osuutta, valtion korvausta siihen sijoitettavan henkilön hänestä aiheutuviin kustannuksiin 3 vuoden aikana. Eli menee meidän piikkiin. Valtion piikkiin menee sen 3 vuoden. Eli kaikki nyt. Oliko vielä sitten? Tässä on nyt muutama käyttänyt useamman puheenvuoron. Ole hyvä siinä. Mä olen Eila Tanskanen ja muuttanut tänne Alastarolle 11 vuotta sitten. Sitten niin kuin tiedän, eli se on tullut Loimaalle. Ja tulee Turusta ja sitä ennen Pohjanmaalta. Ja Turusta käsin katsottuna, niin nyt kun olen täällä reilu 10 vuotta asunut, niin ymmärrän, että erilaisuuden kohtaaminen täällä on niin varmasti hyvin paljon vaikeampaa kuin esimerkiksi Turussa, jossa sitä monenlaista erilaisuutta näkee ihan koko ajan. Silti minua niin hämmentää vähän tämä ilmapiiri tässä, että lähtökohtaisesti mun mielestä tässä salissa nyt ajatellaan sillä tavalla, että kaikki turvapaikanhakijat ja tulijat on rikollisia. Kuka niin on sanonut? Vähän sellainen ilmapiiri tulee. Ja mä ymmärrän hyvin tämän pelon ja ahdistuksen
toivomuksen ja ennakkoluulot. Mä yritän itse niin välttää niitä ennakkoluuloja itsestäni. Mä tiedän, että koko ajan kun nousee pintaan ja mä taistelen niitä vastaan, yritän hankkia tietoa lisää. Ikävä kyllä olen lukenut lehdistä myös paljon suomalaisista miehistä, jotka ahdistelee tyttöjä. Tämä ei ole niin yksiselitteinen tämä asia. Ja mä toivoisin, että me pystyttäisiin tässä yhteisössä nyt miettimään enemmänkin sitä, kun tämä on pieni, tiivis yhteisö, että millä tavalla mitkä on toimenpiteet, joita me täällä Alastarolla tehdään niin, että nämä tulijat kokisivat itsensä tervetulleeksi ja sitä kautta kaikki tällaiset lieveilmiöt vähenisivät. Ja tässä samassa yhteydessä nyt kuunneltua, mitä tänne haluan ilmoittaa tuolla vapaaehtoiseksi tähän toimintaan. Juhani Makamekin maanviljelijältä Alastarolta. Se oli kysymys ihan järjestetään äänestys, ketä kannattaa nostaa käteen pystyyn tässä alastarolaisista, ketä on nostaa käteen pystyyn ja mun presidentti voi toimia äänestyslaskiin. Oliko kysymyksiä, kommentteja? Nyt ei ole muita käsiä, mä sinulla olevan. Soma Marko teille. Mä olisin halunnut kysyä semmoista asiaa, kun tämä päätös on tehty, että Alastarolla tämä paikka, niin turvapaikka. Ilmeisesti tämä on tyhjiä kämppiä ja tälleen näin, niin on tilaa periaatteessa sijoittaa. Eikö se olisi ollut järkevämpää sijoittaa kuitenkin lähemmäs keskustaa? Sinänsä, koska ei täällä Alastarolla ole mitään. Ei täällä ole mitään. Täällä kaupat on hyvin pieniä. Harrastusmahdollisuudet on äärettömän huono. No, jos on 30 äijä, ei varmaan harrasta mitään muuta kuin tänne harrastaa. Mutta tänne, eikö se olisi ollut paljon järkevämpää sijoittaa ne lähemmäs voimalla? Voimallakin olisi varmaan ollut tyhjää tilaa paljon tarjolla. Kuvasin tuossa omassa vastapuheenvuorossa tätä edessä, mikä sen taustasta oli, jota mukaan tuli se perulähtökohta. Me kävimme SCR:n esityksen jälkeen heidän kanssaan yhdessä näitä vaihtoehtoisia tiloja läpi. Ja tiloja oli myös tarjolla kaupungin keskustasta ja SCR:n näkemyksen mukaan sitten nämä Alastarolla olevat vuokratalot olivat kuitenkin tähän parhaiten soveltuneet. Myös poliisit Haluaisitko toistaa? Joo, kaupunginhallituksessa tästä puhuttiin. Siellä oli meikäläinen pöydällä ehdotus siitä, että olisi haluttu saada vielä selvitystä siihen, että jos olisi voimaa löytynyt niin vaihtoehto tähän. Ja se meni äänestykseen ja me hävittiin se, että Heikkilän Arvo teki sitten esityksen ja me hävittiin sitten 3-2. Kiitoksia ja sitten kysymyksiä. Nyt ei muita, niin sinulla on Kuka nyt vastaa siitä, mikä tämmöinen turvapaikanhakija aiheuttaa taloudelliset vahingot? Minkä tyyppistä taloudellista vahinkoa? Varastamalla, rikkomalla, mikä ikään? Mahdollisesti vastaan. Jonkun pitää vastata, koska heillä ei ole varoja. Niin, kyllä se rikosvastuu kuitenkin kuuluu tekijälle. Jos syyllistyt rikokseen, niin saat rangaistuksen ja korvausvastuu myös. Kyllähän nämä on hankalia tapauksia, mutta eihän nämä kokonaan tavattomia henkilöitä yleensä ole, että ainakin ne, ketä me ollaan tavattu, niin ne on varannut runsaasti rahaa siihen matkaan tänne asti ja maksaneet tosi paljon salakuljettajille ja aika monella on kokonaan jäänyt ylikin. Ja saavat myöskin sitä vastaanottorahaa vastaanottokeskukselta, eli lähtökohtaisesti se korvaus teitä sen tekijä ja sille lähtee. Joko heti tai velkana myöhemmin. Entäs sitten, jos lähteekin sinne Etelämaille takaisin? Saattaa muodostua onnettomuus, toivon mukaan ei tule. Oliko? Ei teillä ole yhtään. Siellä on, ole hyvä. Veikko Heikkilä ja edustan palvelutalo Loimikot ja lähinnä täällä. Siinä on Soukka kylätie välissä, mihin näitä pakolaisia sijoitetaan. Ja tämä on nyt jo aiheuttanut siellä Loimikorin vanhuksilla vähän tämmöisiä pelkotiloja. Onko aiheetta vai aiheellisesti, mutta joka tapauksessa siellä kysellään aina sitä, että kuin siinä tulee käymään.
nyt ketään sormella osoittamatta, niin mä kysyn tältä Raarilta, ketään se on oikein vastaamaan, että onko teillä mahdollisuus nyt jo etukäteen mennä esimerkiksi Loimikotiin ja koota siellä nämä vanhukset yhteen kohtaan ja antaa siitä semmoinen seikkaperäinen selostus, kuin mitä siinä tulee tapahtumaan ja kuin siinä tullaan elämään. Sama sitten pakolaisille, kun ne tulee tänne, että millain he tulee siinä elämään, ettei siinä tapahtu sellaista sotkemista sen tienliittä puolelta toiseen. Tämä oli ihan asiallinen kommentti kysymys. On. Ja tämä on sovittu. Se on vielä selvästi vastaus. Tämä soppia vastauksesta. Vastas kysymykseen. Oliko vielä? Ole hyvä. En muista nyt vastaavan työntekijän nimeä, mutta hänen etsittävän päivää ennen on luvattu tulla sitten keskustelemaan. Ja kertoa näitä asioita ja tuodaan tarvittavaa eläkkeellessä. Eli on sovittu tällaista informaatiosta. Tämä on mahdollisesti mahdollisuus laajemman ulkopuolella vanhempiin ihmisiin, että on vain No se varmaan se Loimikoti on niin heille suunnattu tilaisuus, kun he ovat erikseen pyytäneet, mutta siis mä sanoisin näin Punaisen puolesta ja meidän vastaanottokeskusoperoinnin puolesta, että jos tarvitsee ihmisiä tiedotustilaisuuksia tai tällaisia tiedotustilaisuuksia järjestetään, niin miksi kerrotaan sitten ilmiöstä maahanmuutto, turvapaikanhakija järjestetään. Ja meillä on oikein hyviä esimerkiksi meidän omia vastaanottokeskuksen työntekijöitä, jotka ovat itse tulleet turvapaikanhakijana parikymmentä vuotta sitten ja tekevät sitä työtä. Ne voi tulla kertoa sen oman tarinansa ja siitä arjesta, mitä se on ollut kotoutua Suomeen, tai miten täällä nyt on pärjännyt sitten, ja miten sitä työtä tavallaan täällä nyt olemiseen tehdään. Eli voidaan järjestää kyllä. Ja kaupungin edustajat on tästä tietoisia, ja tosiaan koulun puolesta on sovittu vastaavista tilaisuuksista. Kyllä. Joo, eli tämä tiedon välittäminen oli hyvin tärkeä keskustelu. Joo, ole hyvä. Olin vielä poliisiksi sellainen asia, ympäri Suomea on tehty perusteluja, että ei poliisin resurssit, tämä voimaa nyt hyvää resursseja. No joo, en oikein tiedä tarkkaan niistä perusteista, mutta siis totta on, että kolme... Kysymys välimatkoista ja... Joo, 3 vastaanottokeskusta päätettiin ja sitten muutaman perustaminen peruutettiin nimenomaan sen takia, että poliisista oli tullut se viesti, että ne on liian kaukana. Ne oli todellakin syrjäseudulla, lähin taisi olla Merikarvialla, josta oli sitten, en tiedä paljon kilometrejä, mitä poliisiasemaa on paljon kuitenkin. Jossain näiden täytyy kuitenkin olla. Ja totta on, että ei Alastalokaan niin valtavan lähellä poliisia yleensä ole. Mutta se ei kuitenkaan ollut niin syrjäinen paikka niin poliisin näkökulmasta, että se olisi täällä listalle tullut. Tätä arvioidaan tietysti koko ajan että missä meidän näkökulmasta on suotavaa, että on vastaanottokeskuksia. Ja tietysti me halutaan ne sellaisen järkevän toimintamatkan päähän. Se olisi meille ihan hyvä juttu. Poliisihan ei päätä näistä asioista kylläkään, kun tässä on tullut esille, että me voidaan antaa lausuntoja ja kertoa mielipiteitä, mutta päätöksiä ei voida tehdä. Sitten vielä jatkoa siitä korkeajuttuun. Otaksun, että ei ole ensimmäinen kerta tämmöinen tapaus. Olen väärässä. Anteeksi, mikä? Mä 8. päivänä se saatiin ruukaan. Tuossa vastaan. Otaksun, että tämä ei ole ensimmäinen kerta, olen väärässä. No, vielä pyytäisin tarkennusta, mitä Forssassa on ollut? No tämä nyt oli tänään edessä. Joo, nimenomaan joo. Niin. Jos sanon, että otaksun, että siellä on ollut aikaisemmin vastaan, oliko väärässä? No, mulla ei ole tiedossa, että olisi haettu tällaisia epäiltyjä terroristeja. Tämä oli kyllä ensimmäinen, mikä on aina tuotu julkisuuteen tällaisena. Otettiin tosiaan
kaveria kiinni, jotka niin kuin on mahdollisesti tunnistettu tämmöisestä videosta, joka on kuvattu jossain Syyriassa vai Irakissa, missä telotetaan ihmisiä. Nämä kaksi tyyppiä olisi osallistunut ISISin toimintaan. En tiedä, siis suojelupoliisi ja keskusrikospoliisi koko ajan tekee tätä tiedustelutyötä ja jos tulee ilmi, että on niin vahvaa näyttöä jostain tällaisesta, niin kyllä siihen isketään heti kiinni ja toimitaan ja tehdään ne kiinniotot, mitä voidaan tehdä. Mutta mä en todellakaan tiedä, mitä muita mahdollisia epäilyjä tapauksia on tällä hetkellä seuraavan alla. Sen tiedän, että tätä työtä tehdään koko ajan ja pyritään niin nappaamaan pois sieltä ne muutamat, jotka saattaisi olla täällä vaarassa. Sitä koko ajan pyritään tekemään. Kiitoksia, sitten oli vielä jotain. Voisi puheenjohtaja kysyä vielä, millä tavalla paikalliset yrittäjät tietysti mullakin Alastarolta on niin huomioitu, koska varmasti se joutenolo tulevassa vastaanottokeskuksessa on yksi se tekijä, joka saattaa tuottaa näitä lieveilmiöitä. Mutta jos ihmiset pääsisi tekemään, niin kuin puhuitte tästä vapaaehtoistyöstä ja kaikesta muustakin, mutta jos pääsisi ihan tekemään työtä, niin tietenkin kun saa työluvan 3 kuukauden jälkeen, niin onko yrittäjiltä niin huomioitu millään tavalla? No Mikko voi tähän kommentoida. Kaupungin puolesta olemme pitäneet tätä asiaa esillä myös näissä yritystapaamisissa, mitä meillä on ollut ja paikallisille yrittäjille kyllä sitten myös näitä mahdollisuuksia olla. Joo, mielellään kyllä huomioidaan varmasti jatkossakin. Turvapaikanhakijat on mahdollisia osallistumaan talontoimintaan, auttamistoimintaan, vapaaehtoistoimintaan, vaikkakin. Ja moni on halukas tekemään. Ja siitä on kaupungin eri virastojen toimialueiden kanssa juteltu jo alustavasti, että mitä voisi kaupungin puolesta olla sellaisia asioita. Mutta sitten tähän tavallaan työasiaan viitaten, niin tosiaan nykyinen lainsäädäntö Suomessa on sillä, että jos turvapaikanhakija on tullut henkilöpapereilla Suomeen, niin 3 kuukauden maassa jälkeen hän voi tehdä palkkatyötä. Ja jos on tullut ilman papereita, eli henkilöllisyydessä on jotain epäselvää, niin sitten on 6 kuukautta, milloin voi aloittaa tämän palkkatyön. Ja tälläkin hetkellä Punaisjärjestön Vasensuojen piiri haastattelee meidän turvapaikanhakijoita ja niitä, tavallaan heidän osaamisia ja mahdollisuuksia, mitä he voisi tehdä. Tehdään tämmöistä niin projektia siellä meidän keskuudessaan ja yritetään löytää yritysten ja turvapaikanhakijoiden välillä yhteyksiä, että onko töitä, mitä voisi tehdä, onko tässä olemassa jotain työllistymismahdollisuuksia huolimatta kielitaidosta tai kielitaidon kanssa, mitä osaamista syntyy, onko siellä sellaista osaamista, mitä yrityksissä tarvitaan, mitä ei ehkä sitten jostain muualta löydetty. Kuka tietää? Tämä on mahdollisuus myös sitten alueen yrityksellä. Nyt täällä on vielä kysymyksiä, ole hyvä. Nimi on vaikea. Käsittääkseni kaupunginhallitus on vapaaehtoisesti päättänyt sinne, jota on vain perheitä. Millainen vainoajatus sillä on? Otetaanko sinne vain perheitä vai otetaanko sinne muitakin? Otetaanko vai ei oteta? Niin tässä on todella sellainen kertaa, että kaupunginhallituksen päätös lähti siitä, että edellytyksenä on, että nämä sijoitettavat on perheitä ja niin tässä on monen kertaan todettu, niin viime kädessä sitten STR tätä hoitaa ja ohjaa perheitä sen mukaisesti tuo mahdollisesti. Vastaa kysymys. Onko painoarvoa? Otetaanko vaan perheitä? On painoarvoa, niin kuin totesin. Ei tule muita kuin perheitä. Sitä en voi mennä sanomaan minä. Eli ei ole painoarvoa. Ole hyvä. Joo, Kankaanpäästä ja katsoin sitä lähetystä vastaavaa lähetystä, niin siellä kerrottiin, että maahanmuuttovirasto ei kerro, mitä tulee, vaan koska tulee, ja sitten näkee, kun on tussinovi aukeaa. Onko totta? Nyt on tosiaan melkein todettu. Meidän keskuksiin tulee turvapaikanhakijat meidän SPR:n Turun vastaanottokeskuksen kautta. Koska se on semmoinen keskus, mikä on Pansiossa, niin on tämmöinen ensivaiheen vastaanottokeskus. Ja sieltä lähetetään odotusajan keskuksiin. Se ei välttämättä se järjestelmä ole toiminut, koska ei ole ollut riittävästi näitä paikkoja, minne lähetetään. Mutta Varsinais-Suomessa me on pystytty aika hyvin siihen vaikuttamaan, että sitten odotusajan keskukseksi, niin kuin tämäkin on,
että tämä Alastalon keskus tulee olemaan, jossa tämä prosessi ajan turvapaikanhakijat ovat, niin me voidaan sieltä ensivaiheen keskuksesta väkeä laittaa. Sitten jatkoon vielä samaan, nyt kun olet siinä antaa kesken, niin meillä on siellä varmaan kauhean tarkkana kirjoittu. Tiedätte ikä- ja kauman ja sukupuolijakauman. Niin mikä se on siellä sitten, mistä lähetetään? Voitko kertoa? Enpäs ollut lukemassa niitä kirjoja tänä päivänä, että mitä siellä on ja ketä siellä on ja onko ruskeatukkasta, sinisilmästä, valkoviiksista, mitä ikinä. Että kyllä se on sitten meidän ammatti-ihmiset, mitkä hoitavat näitä asioita. Mä en ymmärrä sitä, että minkä takia meidän pitää niin kuin ihmisiä seuloa joidenkin semmoisen perusteella, missä me ei edes ole mahdollisuus kunnolla tuntea tai keskustella ihmisten kanssa. Että kyllä turvapaikanhakijoille tarjotaan kansainvälistä suojelua, me sivistyskansana ollaan mukana tässä prosessissa ja me kohtaamme turvapaikanhakijat ihmisinä, samanlaisia ihmisiä kuin mekin ollaan, kaikki vähän erilaisia, joku ymmärtää vähemmästä, joku vähän hitaammin. Ja jollekin toistetaan useamman kerran, joku ymmärtää se yhdestä kerrasta. Toisen kanssa se kielitaito on niin kuin se, kielen kanssa on ongelmia. Me ollaan monenlaisia. Kiitoksia. Se on hyvä. Kenelle mä voisin soittaa, kun mistä siinä maassa siinä Järvilän rivitolojen päässä. Siinä on jokirantaa, me 2,5 metriä. Siinä on vähän nytkin välillä ollut ongelmia, siellä käydään niin juoputtelemassa ja kalastamassa, ja siellä on paljon pulloja ja justiin, että vähentyy se määrä talotaan viljelyksiä. Ja ketä kauppista tulee siivoamista ja jokirantaa itse sitten lähtee? No, jos sanoa, että kenen alue, että se on jokiranta. Niin se on teidän alue. Se on siis teidän tonttia. En osaa kyllä sanoa sitä, että kuka sen... Mutta ei nyt liittynyt varmaan, jos sitä roskataan tälläkin hetkellä, niin ei varmaan ole tähän liittyvä asia. En tiedä, osaako hänen sanoa sitten isännöksen näkökulmasta tähän. Niin, sitten kun aina voidaan neuvotella, jos niin se on vaikeaa, että itse pysty siivoamaan, niin kyllä me tullaan siivoamaan sitä. Tuolla siivoutuille niin yleensä aina. Kyllä, mä oon ennenkin siivoamaan. Joo, ei se ole mikään este. No niin, kiitoksia Anneli lupauksesta. Onko vielä puheenvuoroja? Tässä on samat kysyjät, jotka annetaan, ole hyvä. Kysyisin sitä, että minkälainen näkemys on, kuinka moneksi vuodeksi Alastarolla on tämä turvapaikkakeskus, eli kuinka pitkäksi aikaa meidän pitää varautua. Eli kotoututaanko me, se ottaa noin 35 vuotta ennen kuin minusta tuli Alastarolla. Vai katsellaanko meitä vähän aikaa sitten rauhamaassa? Paljon saadaan tähän. Mulla on mennyt Turussa 37 vuotta ja ne kysyy, että koska sä ymmärrät lähteä takaisin sinne Kainuuseen. Joo, tässä on semmoinen asetelma, että otetaan yleensä nämä keskukset, mitä meillä on ollut näin vuosien aikana, kun mä oon ollut tässä vajaa 10 vuotta tässä punaisessa töissä, niin on ollut muutaman vuoden silloin, kun on ollut tämmöisiä, että on jouduttu vähentämään tai nostamaan. Ja Punkalainen, joka tässä aika lähellä on 3 kertaa avattu. Ja viime lokakuussa oli 6 vuotta avoinna. Sitä ennen, en tiedä kuinka kauan oli avoinna, mutta kerkesi 2 vuotta olemaan suljettuna. Ja punkalaitummelaiset olivat siitä tosi harmissaan viime kesänä, kun tuli tieto siitä, että tämä keskus joudutaan sulkemaan. Se, joka siellä kylällä. Se on kylällä. Se on ihan miten kylä nähdään. Mutta toivon mukaan tämä keskus täällä toimii pitkään ja niin, että siitä tulee tästä meidän vastaanottokeskuksesta ja turvapaikanhakijoista osa tätä Alastaron vilkasta elämää. Ja Alastarosta tulee monikulttuurinen paikkakunta vielä enemmän kuin se on sitä nyt. Kiitos. Mä olisin halunnut esittää ja poliisille kysymyksen.
Näitä turvapaikanhakijoita tulee sieltä rajallinen tuli, sun muuta, ja tehdään niin sanotusti skauttaatte ne tänne, niin sanotusti tarkistetaan kaikki. Pystytäänkö 100% varmuudella sanomaan, että se kaveri on se kaveri, niin se väiksältävästi, jos sinne ei ole. Päästetäänkö sellaiset kaverit, kenestä ei ole varmuutta, niin päästetään ne tänne meidän vastaan. Joo, siis yksi tärkeä tehtävä meillä on tutkia nimenomaan nämä asiapaperit, mitkä tulee, ja me kohdataan jonkun verran väärennöksiä myös. Valtaosalla on kyllä henkilöllisyystodistukset mukana. Niiden luotettavuus ei nyt ole ihan samalla tasolla kuin Suomen passi, vaikka ne olisi aikojakin, sanotaanko näin. Ja sitten jonkun verran tulee myöskin henkilöitä kerta kaikkiaan ilman mitään papereita, ja ne sitten ilmoittavat meille jonkun henkilöllisyyden. Ja erinäköisillä rekisteritarkistuksella voidaan joskus päästä vähän pitemmälle. Joskus kyselemällä sukulaisuussuhteita voidaan varmistaa jotain, löydetään sukulainen jostain muusta Euroopan maasta tai Suomesta. Sitä tenttaamalla saadaan jonkinlaista vahvistusta. Se ei ole kattava systeemi. Tänne tulee ihmisiä, joista ainakaan me ei voida varmuudella sanoa, ketä ne on. Mutta ne saa joku tietyn henkilöllisyyden aikanaan, ja jos ne jää Suomeen, ennen pitkään se henkilöllisyys tulee vahvistuneeksi. Ja tavallaan niin loppujen lopuksi, onko sillä niin valtavan suurta merkitystäkään sitten, en tiedä. Sormenjäljet tietysti kaikista otetaan, että jos Euroopan jossain maassa on syyllistynyt johonkin rikokseen tai ollut turvapaikanhakijana tai muuten rekisteröitynyt, niin se kyllä näkyy meidänkin tietokoneella saman tien. Mutta jos on tavallaan Euroopalle uusi henkilö, niin silloin luodaan se identiteetti. Niiden tietojen perusteella, joilla kaverilla tai henkilöllä on mukana. Aukotonta päivissä ihmisessä on. No niin, kiitoksia. Siellä on kysymyksiä oleella. Vuonna 2009 muuttanut tänne Loimaalle. Muutin tuolta pääkaupunkiseudun Ruuhkista maaseudun Rauha. Ja nyt mä kysyn sitten kaupunginjohtajalta, millä tavalla kaupunginjohtaja varautuu näihin ongelmiin, mitä nyt turvapaikkahakijoiden myötä tulee. Sillä kuitenkin kokemuksesta voin sanoa, olen asunut näiden naapurissa, on ollut naapureita Somaliasta, on ollut naapureita Irakista, on ollut naapureita Nigeriasta, niin millä tavalla Loimaan kaupunki varautuu näihin ongelmiin, mitä tulee? Sillä niitä kuitenkin tulee. Kaikki ei ole aina ulkoa. Joo, kiitoksia kysymyksestä. Totesin omassa alapuheenvuorossani, että ilman ongelmista, ilman vaikeuksia näistä ei varmaan selvitä. Ja tietysti kaupunki omalta osaltaan varautuu, yrittää varautua siihen kirjoon, minkälaisia ongelmia eteen tulee. Kaiken kattavaa suunnitelmaa, että meillä ei voi olla. Mekin olemme tässä uudessa tilanteessa, niin kuin me kaikki tässä yhdessä. Ja haemme niitä ratkaisuja, muun muassa olemme hakeneet tässä tänään ihan ajatusta. Nopea kuittaus tuohon vielä myös sillä ajatuksella, että tänne palkataan henkilökunta ja sitä myötä tulee ne puhelinnumerot vastaanottokeskukseen, voi aina soittaa, jos on jotain mielessä. Ja sitten tämmöisen toisenlaisen näkökulman on arvottaa, mikä se on se yleisin syy, miksi meille soitetaan. Me ensin ajaa päälle, kun kukaan ei käytä heijastinta. Eli siis heijastimen käyttämättä, jos on yksi yleisen syy, miksi meille soitetaan. Nyt oli todella. Joo, mun nimeni on Kari Kaulu ja mä oon tässä tätä hämmästellyt. Mukavaa, kun tämmöinen kyselytilaisuus, mutta tosiaan kaupunginhallitus ei suoraan kertonut sitä, kun kysytty, että ovatko ne varmasti perheitä, jotka tulee. Nyt tosin tiedetään, että ei ne ole varmasti, mutta sen olisi voinut ihan reilusti heti sanoa, että on toivottu, että on perheitä, mutta sitä kukaan ilmeisesti ei pysty takaamaan. Sen lisäksi, mikä oikeus Alastarolta kaupunginhallituksella, Voimaan kaupunginhallituksella on päättää, että ne ei saisi olla muita kuin perheitä? Onko Loimaa jotenkin jäämpi paikka,
tänne saapua vaan perheitä. Muualle Suomeen saa sitten mennä näitä 30-vuotiaita miehiä ja muita. Eikö se? Niin, no heille nyt tulee kuitenkin, niin kuin me tiedetään, niin tulee näitä kaiken näköisiä. Ja ehkä siitä, mutta millä perusteella tämä hoidettaisiin tavallaan lusinan puolesta ja näin poispäin. Hoidettaisiin sitten, että tulee muitakin, tuskin SPR ja pystyy sitä takaamaan, että tullut pelkästään perheitä. Mutta tämä mun juttuni on vaan tämä, että kun tätä on kysytty monta kertaa, niin miksi ei sitä heti välittömästi ensimmäisellä kerralla sanottu suoraan niin kuin asiaa? Niin kaupunginhallitus teki yksiselitteisen päätöksen siitä, että perheitä on noin 100. Ja tänään Suomisen Teollisuuden kaupunginhallituksen puheenjohtaja soitti minulle ja sanoi, että siitä pidetään kiinni. Eli muuta ajetaan pois. Ei kai niitä pois saada, vaan siinä vaiheessa, kun huumehuolto, mikä valvoo näitä vuokra-asuntoja, ettei sopimukset, niin huumehuollon tehtävä on myös se valvoa tämän perheen. Siitä lähdetään. Ja sen takia tämä perhehomma, mikä meillä oli tässä takana, oli siinä, että jos tuodaan 100-150 nuortamista tuohon kylälle selittelemään, mitä homma toimii. Sillä se varmaan toimii, että täällä on perheitä ja sitten saadaan tähän kylään tulee kauppoihin ja muihin. Varmasti se piristää tätä myös, ei se kaikki ihan sitä ole, että tämä on huono. Tilanne on tämä. Ei voi mitään, jos mä menisin, olisi tämmöisessä tilanteessa, että joutuisin tänne lähtemään täältä pois. Menen ulkomaille, viedään kävelen muutaman viikon tuolla noin ja menen tämmöiseen maahan, missä on alvitulossa, niin kyllä mä odotan, että mä saisin jostain suojasta päivää. Ei kun lähdet käveleen kotiin. Ehkä vielä seuraavaksi olemaan aikataulun mukaisesti, mutta tässä nyt 2 kättä pystyssä, niin annan vielä näille kysymyksille. Esitän kysymyksen punaiselle ristille, jos mistä on meidän luvassa. Ymmärsimme nyt, että kaupunginhallitus on päättänyt, että tänne otetaan perheitä ja joku valvoo, että otetaan perheitä. Lähetätkö otetaan perheitä? Koska mehän valvotaan tätä. Me voidaan kukin valvoa, mitä me halutaan. Valtioneuvosto voi tehdä omia päätöksiänsä, jotka sitten on jotain muuta kuin mitä me toivotaan. Mutta se, että me on otettu tämä vakavasti, tämä kaupunginhallituksen toive Punaisen puolelta, se oli päätös, se oli toive. Joo, se on kaupunginhallituksen päätös, että niin kuin sanottu, että valtioneuvosto voi tehdä ihan toisenlaisia päätöksiä. Myöskin niin, että vastaanottokeskus voidaan avata Alasverolla ilman, että kunnan kanssa sitä sovitaan yhtään mitään. Että tällä tavallakin on vastaanottokeskuksia Suomeen avattu nyt tänä syksynä, ja me ei haluta olla mukana semmoisessa prosessissa. Sen takia meillä on tämmöinen lähestymistapa valittu Punaisena Ristinä, että me käydään keskusteluja, me käydään asukasliittoja, me käydään kuunnellaan toiveita, ja vastaanottokeskuksessa ei ole suljettuja laitoksia. Sinne voi mennä vierailemaan, siellä voi tavata meidän henkilökuntaa, voi tavata turvapaikanhakijoita, täällä voi järjestää näissä tiloissa semmoisen yhteisen juhlan, missä on sekä turvapaikanhakijoita että alaisuolaisia. Ne kaipaa heitä. Kiitoksia, ja nyt sitten vielä oli vielä puheenvuoroja. Tämä on yrittävä keskustelu ja kysymys. Asetelma tässä pysynyt mennessä loppuun asti olemaan. Joo, sitten vielä siihen, miten niitä tiloja valvotaan, nyt kun sinne se on niin tämmöinen asuntola-tyyppinen. Tuleeko ne joku vartija yleensä, vai saako siellä ihan mitään valvota? Tunnuvempia lisävartija. Ne on asuntoja
Ja tietysti ihmiset valvovat itseänsä, niin turvapaikanhakijat valvovat itseänsä, niin kuin alasturvalaiset valvovat itseänsä. Ja riittävä vartiointi, tarpeellinen vartiointi järjestetään. Mutta se on sitten se vastaanottokeskuksen perustamisvaiheessa. Silloin kun sinne tulee apulaisjohtaja, sinne tulee henkilöstö, niin se asia järjestyy. Meillä on käytetty vartiointiliikettä aika monessa meidän vastaanottokeskuksessa. No niin, kiitoksia. Me ollaan kyllä käytetty jo tämä luvattu aika, mutta jos teillä on nyt lyhyet kysymykset vielä, niin tuodaan vielä tuosta vähän hänen puolelta. Olen Seppo ja tämmöinen ehdotus kun äskeiseen vastaukseen, että jos tulee paljon vaikeuksia, niin ulkomisliikkumiskielto jälkeen 10 vai onko se liian epäkohtaista, jos tulee liiaksi vaikeuksia? Se helpottaa valvontaa kummasti, niin kuin hän äsken sanoi, että ei se valvontaa. Tämäkin voi varmaan ohittaa, mutta meillä ei varmaan poliisilla saattaa olla siinä toinen vastaus, mutta kaupungilla ei ole eikä tätä poliisilla tavalla. Se vaatii sitten jo poikkeusoloja. Ole hyvä. Kuinka monta asuntoa on näille varattu ja mistä osoitteesta kuinka monta? Haluaisiko näille tähän? Tyhjänä. Eli sitten sijoitetaan jotain tulemaan. Oliko sulla ne osoitteet vielä? Kuinka monta? Loimajoki 91. Siellä on tällä hetkellä 13. Ja Loimajoki 97. Ja siellä on 15. Pääsäännössä. Olen kysymys. Siellä alasturvalaiset asuu siellä kyseisessä kerrostaloissa, siellä on muassa komeita ja vaikka mitä, niin mitä ei ole. Mistä sä ajattelet, että siellä on hose? Siellä. Olen sulle soittanutkin asiasta, mutta ei tehty yhtään. Siellä on suoritettu kosteusmittaukset asunnoissa ja siellä ei minkäänlaista kosteusta. Kosteutta vai homeetta? Sitten jännästi kun nämä karvakorvat tulee tänne, niin merkille isot remontit tehdään kaikki mahdolliset. Vastaa kysymykseen. No niin, kiitoksia. Tilaisuus täällä on aika hyvin ilman, että mukaan ruvetaan mahdottomasti huutamaan. Oikeastaan me voisimme yhdessä kyllä taputtaa tässä omassa mielestäni. Aika kaikkiin kysymyksiin tässä ei varmasti löytynyt vastauksia, niin todella asiallisesti ja perusteellisesti tässä on tätä asiaa käyty. Ja erityisesti haluan kiittää tässä meidän täällä pöydän tällä puolella olleen ja myös teitä, hyvä yleisö. Toivotan teille oikein hyvää jatkoa ja vaikka pimeänä aika onkin, niin toivotaan, että pääsemme asiassa eteenpäin. Kiitos.